What up? Meikäläinen on Tiitus ja mä kuvaan ja tässä on mun kaveri Sasu. Joo, meikäläinen on Tiitus. Joten me aletaan vetää tähän Sasun maaliin. Vai mitä? Jep. Silloin kun Sasu on maalivahtina. No niin, pallo. Aletaan vetää. No älä! Pallo. Ja yli menee! Niin kuin näettekin. No älä. No! Ei saa. Enemmän menee ohitte kuin maaliin. Katsotaan tonne. Ja menikö? Ei. Tolpan kautta. Mun käsi. Ja suoraan Mokelle syöttö. Ei syö Rimo. Siitä ei saanut yhtään maalia. Se on vaan niin hyvä, mutta niin katsotaan, että laittakaa peukkuja, mä oon hyvä mutta. Ja koetaan saada ainakin 20. Ei. Ei vaan 20 vähintään 20 wikeä tälle videolle, niin mä teen jonkun spesiaalivideon. Joo, ja muistakaa, ton nimi on Sasu Saarela. Löytyy YouTubesta ja Fidget spinnereitä ja sille. Futisaastevidon kaverin kanssa. No voi! Sitten mä teen Fidget spinnerin vidon, kun mulla on 6 spinneriä. Joo, sellaista se on. Mä näytän mitkä spinnerit on siinä samassa videossa. No, jatketaan. No joo. Niin ja älkää ihmetelkö, mun naama ei näy, koska mä oon kuvaajana. Ja nyt valmiina patkuun. Miksi mulle käy? Laittakaa kommentteja, jos siinä ei saa tänään yhtään maalia. Laittakaa jo sitten, kun tämä kuvaus on loppu. Laittakaa heti kommentteja, jos siinä ei saa maalia. Ei! Jaha, se meni ihan puskiin. Talouden! Oh! Mitä? Toi olisi ollut nätti maali, hyvä kulma. Niin, meikäläistä vähän harmittaa nyt. Joo, älkää ihmetelkö, jos tää laatu on vähän huonoa. Tää on Huawei P85. Täällä on vitsin huono päivä. Niin, täällä on liikaa aurinkoa ja... Miten mä vedin ohitte? Ja... Tosiaan... Eiköhän tehdä... Laittakaa tykkäisä, jos tykkäätte paljon videosta. Ja tää on siis tällainen pieni futista vähän. Mutta... Epätykkäistä saa tulla, mutta enempää ei. Tästä videosta. Tälle videolle saa tulla vaan 10 epätykkäystä. Se on vähin. Jos tulee, niin me ei tehdä näitä. Tai jos tulee, niin... Ja maali! Ei kyllä tähän maaliin, koska nyt... Ja video on kestänyt melkein 5 minsaa. Eiku... Ja toinen maali, eikä oo kestänyt edes 5 minsaa. Ja toi meni yli.
Ei kun viimeiseksi, jos mä en saa 10 maalia ennen kuin video on loppumassa, niin mua vedetään täysiä peppuun pallolla. Vai potkasta? Ei pallolla, vaan pitää vetää täysiä potkasta. Niin, jos on peppu, niin pitää potkia. Niin. Ja vedä. Ja nyt mä enää 7 mahdollisuutta. Mitä? Niin meikäläinen eka maali! Ei, siinä meni se. Nyt mulla on siis 4 maalia. Ja 5 jäljellä. Jaahas. Aika hyvin vai mitä? Mä oon niin lyhyt, ettei saanut. Okei. Tää on niin meikäläisen rippausta. Joten... Mä oon vähän pieni vielä. Joo. Se on muuten hyvä, mutta se on pieni. Mitä vii? Okei, katseet. Niin, mulla on sunnuntaina 13. kesäkuuta. On kesäkuun 8. Kesäkuun 18.6. Mä siis sunnuntaina tän viikon. Joo, elikkä... Ja mä oon näin lähellä. Ja mä näen sen tuolta maalin. Ei severi. Ai saata! Ai vitsi! Sasu! Mä kostan tän vielä jotenkin sulle. Joo. Siinä meni muuten ne kaikki mahdollisuudet. Eikä siirrytä viimeiseen juttuun. Joo. Fanni, kuvaa mua. Täällä mun kännyllä. Joten... Otin kuvan. No kun mua vedetään. Mä haluan kuvan.